Joo, tässä taas. Tekoäly hämärtää sen, mikä on todellisuutta ja mikä ei. Ja kun mä sen aiempi juttu siinä, että kansanedustajien toilailut paljastu vähän ikävällä tavalla. Mutta tulevaisuudessa tekoäly voi jo väärentää enemmänkin. Puheen partta ja videokuvaa. Kohta me ei tiedetä, pystymmekö me enää luottamaan mihinkään, mitä me näemme tai kuulemme. Vaikka se näyttäisi aidolta, niin se on välttämättä täyttä valetta. Ja tässä onkin sitten ongelmia. Kun tekoäly paranee, se tuottaa aineistoa, jota ei voi erottaa todellisuudesta. Monella tasolla tulee ongelmia monelle aiheelle. Mäkin olen katsonut joitain juttuja jo siitä, että esimerkiksi jossain piirretyssä animessa tai muissa, niin tekoäly alkaa tehdä jo entistä enemmän. Taiteilijat joutuu työttömäksi. Mutta myös alkaa tulla siinä, että esimerkiksi aikuisviihdepuolella ja OnlyFans-puolella niin kuin, kuvia ja muita tekoäly tuottaa sen verran uskottavia, että kohta voi siirtyä pois. Eli tässä on aika mielenkiintoinen. Kohta sä keskustelet tekoälyn kanssa tai käyt OnlyFans-sivustolla puhua oikeasti vaan algoritmin kanssa. Sehän on algoritmi, ei oikea tekoäly niin sanotusti vielä. Ja sit se lähettää sopivaa kuvaa, videokuvaa ja keskustelee sun kanssa. Tää voi olla itse asiassa kohta tapahtuva ja ihan kohta muutaman vuoden sisällä ihan oikeeta. Ja pahintahan tässä on sitten se, että tällä voidaan oikeasti väärentää ikävästi. Tuossa oli jotain juttuja siitäkin, että kaikkihan tietää sen kostopornon juttu. Eli on videokuvattu jossain tapauksessa ihan salaakin ja täysin toisen osapuolen tietämättä, yleensä naisia. Ja sitten kostona on julkistettu se niin kuin internetissä, se on aika karua tilanne. Ja mites tulevaisuudessa? Jos on valokuvia ja ääninäytettä, voidaan väärentää jotain. Mitä jos on esimerkiksi kumppani, puoliso ja muita vastaavaa, sitten se yllättäen saakin videopiesti, että hei, se on pettänyt tämän ja tämän kanssa. Ja voi olla itse oikeasti aika uskottavakin tilanne. Ja sitten jos on vähän epäily aiemminkin, niin joo, koitapa siinä vaiheessa keksiä niin kuin selityksiä sinänsä. Ellei löydy niin kuin ihan täysin pitäviä, että hei, mä en ollut tuolla silloin ja tämä oli silloin tapahtunut. Tässä on aika karuja tilannetta. Tätähän tietysti varmasti käytetään sodankäynnissä ja muita vastaavaa. Esimerkiksi totalitaariset hallinnot, mä en epäile sekuntiakaan, että Kiina tai muu vastaava ei voisi hyödyntää, että hei, katsokaa, mitä nämä vastustajat teki. Ne teki tällaisia hirveyksiä sinänsä. Tässä on oikeita videokuvaa ja muita vastaavaa. Ja se syötetään kansalaisille. Katsokaa vaikka Venäjän tilannetta. Siellä propaganda uppoaa kansaa. Ja mitä me tehdään, kun se propaganda paranee sille tasolle, että me ei oikeasti eroteta sitä todellisuudesta. Eli siinä vaiheessa se, että voi luottaa toiseen, niin tulee entistä arvokkaammaksi sinänsä. Ja miten me siellä erotetaan oikeasti. Tämä tulee olemaan hemmetinmoinen haaste monelle tässä vaiheessa. Eli toivon mukaan kehitetään, joissain tapauksissa on keksitty niin kuin keinoja, joilla havaitetaan jotain, mikä on tekoälyn tuottamaa kirjoituksista, kuvista tai muita vastaavaa. Mutta pystytäänkö siihen? Tämä voi olla loputon kilpavarustelu. Ja vahinko voi olla oikeasti tapahtunut siinä vaiheessa. Ei sinustakaan varmaan kiva, jos puolison tai kumppanin kuva äkkiä tulisi videokuvaa tai valokuvia, jossa se on niin kuin, no, jonkun toisen henkilön kanssa vähän läheisimmässä tekemisissä. Tai näyttää, että tekee rikoksia tai jotain muuta karmeita. Siinä vaiheessa voi olla maineen tuhoutuminen oikeasti tapahtumassa. Ja sitten oikeasti, mitä jos tämä menee oikeuteen asti ja tässä tulee muita vastaavaa, että joku murha on tapahtunut, niin näyttääkin, että murhaaja onkin tämä, ja sitä ei pystytä täysin videokuvasta varmistamaan, että oliko se oikeasti vai ei. Mietin, mitä silloin rupeaa tapahtumaan. Mitä jos joku väittää, että se on oikeasti väärennys, ja siihen ei olekaan tai muuta vastaavaa, jos se menee sille tasolle. En tiedä, meneekö. Mutta silloin ollaankin vähän mielenkiintoisessa tilanteessa. Syyt on kunnes toisin todistetaan. Sitä voi käyttää molempiin suuntiin. Ja maineen tuhoaminen ja muu vasta. Eli tässä voi olla mielenkiintoisen äärellä tässä vaiheessa. Monen hyvässä, pahassa ja rumassa. Ja tämä on nyt tulevaisuutta. Ja se on nyt. Tässä kaikki. Jatko.